No niin, taas täällä. Nyt testaan niin sanotun ES Minin. Varmaan aika hyvää. Olen juonut aika monta ES. No, maistetaan. Ai, se on kyllä 5/5. Kyllä tämmöselläkin se pikkuinen pärinä lähtee. No niin, mutta huomenna taas uudet juomat. No mitä mä muuta keksin? Mitään. No, huomenna taas nähdään. Se on moro.